Näin ollaan selviinpäin kunnossa. Perus Turun meininki. Se on kyllä hyvä. Kävelee tosi pitkään. Pitäis tehdä olympialaji. Kännimaratoni. Mä haluan samaa juomaa kuin toi. Älä. Yrkkivisarki on. Hoppa, oi, saavun. Ai. Oi. Pysy vielä. Pysy. Tätä on oikeesti kiva seurata. Ai, joku tulee kierron taas. Mä veikkaan, että se menee seuraavaan vaariin. Ui. Pörssiin seikkailee. Mä en kysitellä vessaan. Älä. Sit se sammuu sinne vessaan. No niin. Ei. Nyt se, joo, tauko. No niin, se jäi siihen niin. Lepo tauko.